Moi kaikki ja tervetuloa uuden videon pariin. Tosissaankin tässä videossa me unboxataan tämän näköinen paketti ja tämän näköinen paketti. Ja joo, eiköhän vaan aloiteta. Eli siis en tosissaankaan kuvannut, kun avasin tosta ton kohdan, mutta nyt jatketaan avaamista. Mä en nyt tiedä, miten tän saisi täydellisesti noin auki. Hyvä. Nyt tässä on tää hevonen. Tuo on aika kaunis. Mistä sitä avata? Tosta kai. Mä yleensä vaan leikkaan nää, mutta nyt ei oo saksia. Onpas, tää hevonen on ihan sairaan kaunis. Niinku, oh my god. Sitten seuraavana täältä paketista löytyy tää ihminen. Noin. Avataanpas tämä. Okei, tää nyt menee. Noin, kyllä se sitten lopuksi meni. Tää tukka on aina pikkasen vaikea laittaa. Eli siis, tuleeko tää tohon sivuun? Joo, kai tulee tohon sivuun. Mä en nyt osaa laittaa tätä. Ja kun tää menee, tää menee näin. Noin. Näin. Aika hyvä. Joo, aika hieno. Seuraavana paketista tulee. Onks täällä vielä jotain? Ei. Seuraavana täällä on tämä. Noin. Ja täällä on aika hienot varusteet. Tämmöset. Punainen satula huopa ja tämän näköinen satula. Sitten tämän näköiset suitset. Hienot. Ja sitten totta kai kypärä. Tämän näköinen. Tämä on tosi hieno. Mulla on näitä ihan sikana. Eli tämän näköinen tää nyt on. Miksei tämä käsi nyt ole tuossa? Noin. Ja tämän näköinen. Tää kypärä ei hirveän hyvin pysy, joten otan sen pois. Mut joo, aika hieno. Tämän näköinen. Ja nyt siirrytään tämän paketin pariin. Tää on siis ihan sairaan iso. No niin, aloitetaan. Noin. Ja No, kai sen nyt voi repiä. Okei, tosta noin auki tälleen. Tai en tiedä, että kuuluuko niitä nyt avata tälleen. Mutta aivan sama. Nyt kuuluu. Sitten.
Pitäisikö mun... Pitäis tuu mitään. Nyt on saanut tätä vähän avattua. Ja näin. Onks täällä mitkään kiinnikkeet, että niinku... Ainakaan lassossa ei ollu. Tämmönen tää lasso on. Onks nää liimaantunut yhteen? Ei. Varmaan. Okei, nyt mä en oo ihan vielä irti. Tää naru pitää suoristaa, mutta tämän näköinen lasso. Sitten tämän näköiset suitset. Nää onkin vähän erilaiset kuin nää suitset. Nää on ihan sama. Nää on kuitenkin ihan sairaan hienot. Sitten lehmä. Tämän näköinen lehmä. Ihana. Tämmönen. Sitten satula. Wow. Tässä on niinku tämmönen ketju. Ja tässä on tämmönen ketju tai tämmönen jutska. Mut jos nyt totta puhutaan, niin mä en tiedä mihin tää pitäisi saada kiinni. No mä yritän saada tän kiinni tähän. Ei ku itse asiassa ei sit tuu mitään. No mä nyt jossain vaiheessa yritän selvittää, miten tää toimii. Seuraavana mä voisin ottaa tän ukkelin. Jos tää irtoo tästä. No, mä tässä vaan ottaa tän hevosen. Noi. Nyt hei ihan oikeas, miten tää pöytä on näin pieni. Ah, kiva. Heppa on tän näkönen. Ihana. Mun mielestä ainakin. Ja kattokaa näitä silmiä. Niinku ihanat. En ehkä kestä, mutta joo. Kiva hevonen. Seuraavana ukkeli. Noin. Tän näköinen. Tän näköinen. Tämän näköinen. Tää on musta aika kiva. Ja tää käsi liikkuu. Joo, tää on kiva. Tai no, kaikki sleisukkelit, mitä mä saan, niin on tietenkin kivoja. Seuraavana toi. Ja se nyt on aika vaikea ottaa, koska niinku... Joo, tää on aika vaikea. No, ei kyllä ollut. Tai no, oli se silloin, kun mä niinku otin sitä irti, mutta mä saatoin äsken niinku... Taisin ottaa sen silleen, että mä en kuvannut sitä. Hupsiis. Ja seuraavana otetaan tää pois ja otetaan noi aidat. Noin. Lähteeks nää aidat tästä? Lähtee. Eli kasa tällaisia aitoja. Tämmösiä. Tosissaankin mä sain kans tällaisen hevosen. Sori, mä syön purkkaa. Mut joo, mä sain tämmösen hevosen. Ja tää on musta aika hieno. Niinku tän kavioissa on tommosia viivoja. Joo. Tän näköinen.
tämmönen. Tämmönen kiva. Eli tämän näköinen. Mitä siinä mukaan tuli? Toi renksu jutska, putska jutska. Niin tuli tän mukana. Ja joo, se kuuluu sinne käteen, mutta mä laitan sen myöhemmin. Mut joo, tän näköinen. Miks mun sormi tuli eteen, mutta joo, tän näköinen. Ja joo, siis. Nyt ollaan unboxaukset tehty, joten moikka!